Tässä videossa on vähän erilainen video ja tää on semmonen, että ollaan yhdellä nettisivustolla. Ja tää on semmonen kumpi maksaa vähemmän ja kumpi maksaa enemmän, tavallaan niin kuin haaste. Ja tämä tässä tarkoittaa, että maksaa enemmän ja tämä tässä tarkoittaa, että maksaa vähemmän. Ja sitten tää voisi olla vaikka toi vähemmän. Joo, kyllä, se maksoi vähemmän. Sitten lamppu ja sohva, niin mä veikkaan, että tää voisi maksaa vaikkapa enemmän. Ja sitten tää sama sohva ja tää sänky. Kumpihan voisi maksaa enemmän tai vähemmän, tai siis paljon toi sänky ois. Mä en uskalla oikeastaan painaa, koska jos mä veikkaankin väärää, niin sit se on vähän paha. Mutta ehkä mä voisin veikata, että tää sänky ois... Mitä? Mä en oikein tiedä. Ehkä... En mä tiedä. Kumpi tää nyt ois. Ehkä enemmän. Kun tämmönen sänky ja lamppu, niin mä voisin veikata, että tää lamppu ois vaikkapa vähemmän. Kyllä, aivan oikein. Sitten tää sama lamppu vs joku tämmönen, mikähän tää on ees, en edes tiedä. Mulla on todella huono englannin taito, niin näissä varmaan lukee mitä nää on, mutta mä en pakosti voi kaikkea muistaa tai tietää. Niin tää varmaan vois maksaa ehkäpä enemmän. Sitten tämmönen tää sama siis ja sitten joku tämmönen mikähän tääkään on. Mutta mä voisin veikata, että tää vois olla vaikka vähäsen. Kumpikohan se nyt ois vaikka vähemmän. Ja sitten tää sama mikä oli äsken ja joku tämmönen, en edes tiedä mikä tääkään on ja mä voisin kyllä veikata, että tää vois olla vähemmän. Sitten tämmönen sama ja sitten joku tämmönen mikähän tääkään on. Ehkä joku jääkaappiin laitettava magneetti ehkä vois olla se, ainakin omasta mielestä näyttää sille. Ja tää vois olla ehkä... Kumpihan tää ois? Mä en nyt taas oikein tiedä. Kumman mä laitan? No vähemmän. Sitten tää vs tämmönen baaritiski ja mä kyllä luulen, että tää on enemmän. Sitten tää baaritiski ja tämä ja tää vois maksaa vaikka vähemmän. Sitten tämä sama ja tämmönen taulu ja tää on ihan peruspelin taulu. Maksaisko tää... Kumpahan mä voisin nyt laittaa taas? Ehkä... vähemmän. Oho, se maksukin noin paljon. Ja nyt kun mä painoin tässä niinku väärin, niin tää peli niinku loppuu ja mä saan tästä niinku 10 pistettä. Ja te voitte tulla itse kertomaan kommentteihin, että kuinka paljon te saitte näistä niin kuin pisteitä. Otetaan vielä tässä sitten vaikka yksi kierros ja tähän sitten tuli tämmönen puu ja laatikko. Niin mä voisin veikata, että tää ois vaikka enemmän. Ja sitten tää sama laatikko ja tämmönen, niin mä voisin veikata, että tää maksaa vähemmän. Ai, se olisikin maksanut enemmän. No, tämmönen oli tämä video. Kiitos kun katsoit videon. Laita peukut pystyyn ja tilaa kanava. Ja me nähdään sitten ensi videossa. Hei hei!